Mä oon käynyt pitkään samalla terapeutilla. Mä ajattelin, että mä käynkin pitkään. Mä käyn samalla terapeutilla mahdollisimman pitkään. Et niin pitkään, että jossakin vaiheessa se homma kääntyy siihen, että se alkaa maksaa mulle. Tiedätkö, teen sen riippuvaiseksi mun tarinoista. Että maustan vähän silleen. Että vaikka ollaan vuosia käsitelty lapsuutta, niin yhtäkkiä sinne ilmestyy joku eno jollain datsunilla vittu. Sitten silloin se datsun ja sillä takapenkillä sen nalle ja sitten mä halusin sen nalle ja sitten sen jälkeen niin varmaan haluat kuulla loppuun, että ehkä ensi viikolla nähdään. Että